nyt. Oikeat taikurit ei koskaan paljasta niitä taikatemppuja, mutta me ei olla oikeita taikureita. Mä oon itse. Meidän piti tulla tänne lakkautetun koulun tyhjälle parkkipaikalle vetämään hyntää, mutta mitä sitten oikein tapahtui? Sitten tuli muutama auto tuli paikan päälle. Piti sitten toimia vähän liikenteenohjaajana. Vedettiin Juhan kanssa liivit päälle ja ruvettiin vaan ohjaa liikennettä. Tohon on parkki, tohon on parkki. Kyllä. Ja onko näin, että meidän Intrani säilyy täällä täysin turvattuna ja kamerajat ei tullut ketään? Ihmiset kiittelivätkin, että on liikenteenohjaus tämmöisen tapahtuman nyt tällä kertaa. Yes. You can tell that I'm brutally honest. There's so much knowledge, you need to acknowledge. I'm bringing something melodic for you to stomach. Hope you don't vomit, can't stop, won't stop. Till this mission is accomplished. To a white demographic, I take it out of the planet. Uprooted from earth, it's raw and organic. My voice is dynamic, my words are like magic. And if you don't get it, then tweak your antenna. They say I resemble the fella from Rockefeller. I'm far from generic, and I'm far from a regular. I keep it so original, like a trendsetter. There's no competitors, I'm never so confident. I'm repping for my continent, not looking for a compliment. When I break through, I'm coming to America. Tearing down the barriers, repping for my area. Now I'm surrounded by a dream team, sitting on top of the league, supporting the grand vision.